kehäpaloista. Ollessani erityisen ahkalla lennokkiliikkurin. Onnistuin avaamaan mieleni silmäni näkemään niiden ajatuksia ja tulkitsemaan niiden suhteen. Kuulin niiden aikeista orjuttaa ihmiskuntaa ja valloittaa galaksia. Siitä kuinka heillä oli oikein kivaa päällä ja siitä kuinka ne eivät tunne armoa mitään kohtaan. Uskotko sinä maailman ihmeisiin? Uskotko sinä avaruusmiehiin? Ja minä katson taivasta ja luen hurrantia kirjaa. Ja minä katson taivasta, katson takaisin ylös harmaa. Tajusin signaalin alkuperän. Ne olivat laittaneet toisen naapurini pääkoppaan. Ymmärsin mitä minun piti tehdä. Hain liiteristä uskollisen piskarskirven ja ryntäsin kohti naapurin taloa. Hän vastusteli, mutta uskottelin, että tämä on parasta ihmiskunnalle. Otin kirveestä vahvan otteen ja löin sille pakenevaa naapuriani uudelleen ja uudelleen. Huomattuaan kivutyöiden saapuvat paikalle aluksellaan ja veivät minut huippuvartioituun selliin muiden kapinallismaadoidien seuraan. Mutta onneksi voin ylpeänä ilmoittaa, että rakastelluksemme on taas turvassa. Uskotko sinä avaruusmiehiin? Minä katson taivasta ja luen urantia kirjaa. Ja minä katson taivasta, katsoko takaisin mies harmaa.